Joo, Västerby ulkoilualue. Raaseporissa lähti kiertää Ranikasta tätä. Katsotaan minkälainen reitti. Reitti kun tää oikeastaan on. Ja mukava kalliomaisemainen. Järvi tulee. Ei, nyt on 4 kilometriä takana ja reitti on ollut tosi mielenkiintoinen ja mukava. Paljon tämmöistä kalliokkoa ja paljon järvimaisemaa menee. Tää menee tää reitti just tästä järvimaiseman kohdilta mukavasti ja täysin tyyni on toi järvi. Tässä on aika monta järveä mitä nyt kierrettää, näitä reunoja pitkin mennään. Tää menee tää polku ja täysin tyyni keli, yhtään ei vedenpinta väreille. Todella mahtavaa nousua ja laskua mun mielestä sopivasti tämmöselle lauantaipäivän hölkälle. Katsotaan millä reitti tästä reitti muodostuu. Tässä on ja hyvin punaisella merkatut sitten nämä reitit, reittimerkinnät, eli ne on tuossa puussa tuollaisella punaisella maalipannalla merkattuja polkuja. Katsotaan sitten taas muutaman kilometrin päästä, mikä on meillä tilanne. Nyt tuli pieni tienpätkä, että vähän jouduttiin arpomaan, että se joutuu arpomaan, että mihin suuntaan sitten pitää lähteä, mutta se tuolta polku taas löydy. Joo, kilometri tultiin tietä pitkin ja sitten yhtäkkiä huomattiin, että tuossa männyssä piilossa niin menee tämmönen reitti, punainen reitti merkitty. Lähdetään nyt tämmöistä kapeita polkua menee. Joo, täällä on tämmönen grillikota, joka on kaikkien käytössä. 10-15 henkilöä mahtuu tommosen hienon grillikotaan. Ja vähän nyt ollaan reitiltä ikään kuin eksyneellä. Tee paljon, että tossa uusi kartta tulee, tossa opas kartta näkyy. Ei oo ketään kotona, ota pönkkää eistä. Joo, kato tossa minkälainen kota meillä täällä. Raaseporissa on. Onko siellä? Joo, hieno kota kyllä, että joo, ja nyt on 7,5 kilometriä takana tosta kodan luota, niin piti lähteä tämmösiä punaisia merkkejä seuraamaan taas tämmöstä tietä pitkin. Katsotaan, kuinka kauan tätä riittää. Siinä kodanluna on nopastettu ollut, mistä näkeekin myös, joka tuolla eri sikisuki näkyy olevan sitten noita polkuja tässä. Parikirjassa on tätä tietä pitkin. Tää on ihan kiva tie. Ei mitään autoliikennetuksia. Moottorineuvolla on jo kielletty. No niin, 2 kilometrin jälkeen käännyttiin nyt sitten taas punaiselle reitille. Hieno järvenranta. Pitkin mennään. Thank you.
13 kilsaa takana. Pikkas oli kyltityksen välillä. Ongelmia taas ei ihan menty niitä niin tarkkaan katsoa niitä punaisia merkkejä. Mutta nyt on taas punaiset merkit. Silmissä vilisee. Tuommoinen tienpätkä juosta. Tässä ollaan kohta. Kohta tultiin hiihtokeskus. Hiihtokeskus jalatulpohjaa pitkin. Tullaan ja lähdettiin nyt sitten jatkan matkaa sinne hiilenkirjojen ohi ja sitten ollaan jo tuossa niin sanotusti maalissa. Ja maalissa kun ollaan, niin perillä, niin sitten vielä loppuarvio tästä reitistä. Reitti kierretty Raaseporin Tammisaarissa Westerbyn reitti. 17 kilometriä reitti oli äärimmäisen upea tuossa alkumatkasta. Sitten oli tiepätkiä, vähän polkua taas tietä ja polkua ja sitten loppu oli tietä pitkin. Mutta reittihän voi soveltaa ihan miten vaan. Että kyllä suosittelen, tosi mukava reitti. Tosi vähän ihmisiä näkyy, muutamia kävelijöitä oli paikalla. Ja, mutta reittimerkinnät oli välillä vähän hukuksissa, mutta kyllä selvisi. Elikkä täällä ei voi kuitenkaan eksyä. Hangontie on ja Tenholantie. Ja sitten noita järviä on sen verran paljon, että ei pysty mitenkään oikeastaan kauas eksymään, että ristiraastiin pääsee menemään. Ja sieltä linnut lähti rannasta oikein vauhilla. Se on lintuparvi. No ei mitään, tää on hyvä reitti. Suosittelen.